Ei vittu, se muija on niin ärsyttävää. Kuka siellä? Kuka siellä? Victoria. Aiva. Moi. Moi. Ei vittu, se muija on niin ärsyttävää. Tuutko Victoria munkaan iskän järjestämään juhannuspileisiin sinne mökkiin kello 18? No todellakin tuun, jos siellä olisi hyvännäköisiä miehiä. Ok, se on siellä mökillä. Nähdään huomenna, muru. Nähdään, muru. Tuutko Mikä meidän kapileisiin? En mä huomenna pääse. Mä oon kipeä. Buhu, vitun huora. Mitä sun rannekurulla on käynyt? Se hajos. Miss Jemmika? Se sanoo, että se ei voi tulla, koska se on kipeä. Vittu, mikä huora se oikeesti on. Tuolla on hyvän näköinen mies. Missä? Tuolla. Wow. On pakko mene. Mä menen iske komistosta. You go, bitch! Hyi helvetti, mikä on. Moi. Moi. Mitäs teillä? Muistaaksä mitä eilen tapahtui siellä bileissä? Tuolla on hyvän näköinen mies. Missä? Tuolla. Wow. Mä menen iske komistosta. Niin kuin sä pokasit sitä jätkää. Tuli tehty tosi paska virhe. Mikä virhe? Mä makasin sen Jemikan eksän kans.